Ja oikein paljon tervetuloa arvon pelikansapelailujen pariin. Se on Merkur linjoilla ja pelaillaan hieman The Last of Asia. Ja viime kerrasta tosiaan kommenttia tuli siitä, että mulla pikkasen audiot oli valitettavasti kussu. Mä en tiedä mistä johtui, mutta vasemmat äänet oikeasta ja oikeat vasemmasta. Ja tosiaan ei kuulokkeet ollut väärinpäin päässä oikeastaan kellään. Muutama kommentti siellä tuli siitä. Ja mä kytkin laitteen uudestaan samalla tavalla. Eli samoihin paikkoihin lyötiin piuhat ja koitin uudestaan testinauhoituksia renderöidä, niin sitten näytti, että oikeat tuli oikeasta vasemmasta. Hieman tämmöinen ikävä takaisku, mutta tosiaan nyt pitäisi olla homma fiksattuna. Me viimeksi jäätiin tänne, että tuonne valtion talolle täytyisi lähteä etenemään ja oikein mielenkiintoisissa merkeissä tosiaan niin storia vietiin eteenpäin, nähtiin ensimmäistä kertaa oikein naksuttelijoita, ja siinä muutama kerran taidettiin pikkasen pataakin heiltä ottaa, ja Tess ja Eli vielä sinne eteenpäin menivät, ja meikälän tällä tömsii löntystelee takana, ja pieni tauko taas tästä pelistä ollut tosiaan, niin kontrollit vielä jos muistaa, varsinkin tuo Unchartedin tullut taas pelailtua. Oh shit. Sitten saadaan. Joo, ja tossa tosiaan sanottiin, että what if we get there and they're all dead? They won't be. But how do you know? I just do. Look, it's gonna be fine. Okay. Has to be. Joo, ja tosta tosiaan sanottiin, että kolmio, kun painaa pohjassa, niin se kerää kaikki siitä ympäriltä. Ja meillä itse asiassa olisi sama, vaikka tehtäisiin yksi puukko. Puukko, kun välineet siihen löytyy. Pillereitä meillä ei enää valitettavasti ole. Ja näistä tosiaan niin viimeksi jäi lukematta. Tuli käpäräisten määräykset. Tsekkataanpa, mikä tää on. Joo. Määräykset. Partioaikaa kohtaamisalueella. Varmistakaa, ettei sotilaita ole paikalla ennen kuin siirrätte tytön turvataloon. Varmistakaa, että tyttö saa tarpeeksi ruokaa ja pysyy terveenä. Hänen pitämisensä kunnossa on äärimmäisen tärkeää. Ja tosiaan viime kerralla tuli selville tuo ehkä hieman ennalta arvattava, alapas vielä kaiva sinne. Hieman ennalta arvattava juttu. Mikä siis oli, että tyttö tosiaan on sairastunut puremasta, kun oli 3 viikkoa, tai tartunnasta 3 viikkoa, eikä vieläkään mitään merkkejä, muuta kuin käsi oli hieman tautinen. Eli mahdollisesti parannus hänellä oli sitä hänen veressään. Ja ei nyt varma, mutta se, siihen hieman viittaisi. Se tosiaan on pikkasen sellainen oli ennalta arvattava, että minkä takia tyttöä lähdetään salakuljettamaan, jos ei siinä jotain tällaista olisi. Me tosiaan sitä vessasta kerättiin. Olisiko ollut mahdollisesti tämä? States of infection. Damn. Clicker can't see. Stalker. Runner. Joo. Ikävästi tuo neljäs ollaan revitty irti. Eli sitä ei nähdä. Vaihe 1 juoksi, älä päästä niitä ylivoimatilanteeseen. Loisika on saanut uhrin motoriset toiminnat hallintaansa. Vaihe 1 tartunnan saaneet ovat nopeita ja ketteriä ja liikkuvat yleensä laumoissa. Älä päästä niitä ylivoimatilanteeseen. Sitä tosiaan viimeksi nähtiin. Ne oli aika brutaaleja, kun ne tuli siinä muutaman miehen voimalla. Vaihe 2 väijyjä. Piileskelevät väijyvät uhrinsa. Tarkkailla ympäristöäsi. Näitä me ei ole taidettu vielä nähdä. Ja vaihe 3 naksuttelija, eli clicker, sokeita. Täysin sokeita, teräväkuuloisia, käyttävät kaikuluottausta uhrien etsimiseen, pysy kaukana. Vaiheen 3 tartunnan saaneet hyökkäykset ovat raivokkaita ja äärimmäisen tappavia. Ja nuo tosiaan ne on one-shot-tyyppejä, eli kun ne pääsee kiinni, ne tappaa. Toki meillä oli se vaihtoehto, se vaati jonkun verran pointseja, pillereitä, napsia, naamaa, mutta saatiin ominaisuus, että pystyy sitten, jos on puukko, niin jos hyökkää kimppuun, niin voi puukolla sitten heittää. Eli puukko sinne menetetään, mutta kuitenkin jäädään henkiä. Vaihe 4 tosiaan, ja sitten on kysymysmerkkiä. What is this? Pikkasen jännittää.
Ehkä me törmätään niihin. Toisaalta mä toivon, että me ei törmätä niihin. Ja niin... Olisiko tää mahdollisesti meidän suuntamme? Nähtävästikään ei. Saanko, että mä saan liikuteltua? Ja sitä kautta me päästään... Todennäköisesti ton yli. Joo. Eli napataanpa siitä. Siitä kiinni. Watch out! Watch out! Eli sillä lailla, paljastuiko sieltä takaa mitään? Sieltä ei paljastunut. Mä vielä pikasen käy, koska tää tosiaan oli Firefly, tää kaveri. Mä niitä riipuksia on vähän niinku koittanut kattella. Todennäköisesti oon missannut jonkun verran tavaraa, sillä pikkasen kommenteista tuli, että varsinkin ne alueet, missä oli paljon klikkereitä, niin siellä olisi ollut huoneita, mistä löytyy kamaa. Mutta niin mä tosiaan pidin turvallisempana. Turvallisempana niin hiipiä nätisti ohi niistä. There we go. Okei, tuolla on lähellä. Tuolla on erittäin lähellä. Home stretch, Tess. Käy pikasen tsekkaamassa, täällä löytyykö mitään ihmeellistä. Sellainen pieni seikkailijavaistona herää näissä. Täytyy sanoa kyllä että musiikkiahan tässä paljon ei ole tullut, mutta silloin kun sitä musiikkia käytetään, niin se on erittäin vahva. Kuten tästäkin sen näkee. Just so it's out there, I can't swim. God damn it. Look, it looks like it's shallow on the right side. Follow me. Joo. I'm glad Marlene hired you guys. What do you mean? I know you guys are getting paid for this, but I'm trying to say things. Yeah, sure thing. Joo, wait up. No, tuolla kannattelee. Käsin, okei, kyllä mäkin rupesin, mä ajattelin. Joel on niin pomo, että sillä ei välitä vaikka ranteet hieman kastuu. Tuolla mä haluan kyllä käydä. Vai onko se oli liian syvää, eikä se ole liian syvää. Venälkaa hetki, mä käyn pyörähtämässä täällä. Tuollakin mä haluan käydä kyllä. Hop! Ahaa, siellä on jotain. Ah, kyllä, riipus. Ai että. Tsekataanpa, kenen riipus. Älä heitä sitä reppua sinne jorpakkoon. Melinda Davidson. Tuli kärpäs, mitä oli milisien käyttämä riipus. Siis tää jotenkin siis, se pikkasen jakaa mielipiteitä nää suomitekstit. Osa haluaa englanniksi. Ja niin osa haluaa suomeksi. Mä itse tykkään suomesta, niin ei tarvi periaatteessa kääntötyötä tehdä jatkuvasti päässä. Mutta sitten taas toisaalta, kun siihen ei ole tottunut, niin sitä ei käytännössä niinku osaa lukea edes. Niin oh my god, peli tarjoaa suomen kielellä. Niin se on vähän sellainen niin ei nyt ihan jokapäiväinen juttu niin sanotusti. Varsinkaan, että niinku tämän tason on aika syvää täällä. God damn it, mä oon ihan märkä. Tää on kyllä niinku... Ei mä voi kyykistyä, ai että mä oon jalannut sukeltaa. Tää näyttää niin sukellusvedeltä, tää on kiva sukeltaa. Mut joo, niinku tosiaan mainitsin, niin tietää, että Naughty Dogin peli kyseessä, kun vaatteet kastuu. Se on se juttu. Pieni asia. Joo, elikkä valtiotalolle tosiaan päästiin. Ja täällä pitäisi olla Firefly-porukkaa vastaanottamassa pakettia. Näinhän se vähän taisi mennä. Eli Elite. Vaikea tuo nimi suomalaisen suuhun, varsinkin jos Eli sanoo siinä ennen sitä. Ennen nimeä Eli, niin sanotusti. Se on vähän sellainen hölmön kuulonen. Mutta niin ehkä me selvitään sen kanssa. Täällä ei ole sen kummempaa, eli varmastikin sisälle sitten polkastaan saman tien. No. No, no, no. Ah, shit. What happens now? What are you doing, Tess? Oh god. Maybe they had a map or something to tell us where they were going. How far are we gonna take this? As far as it needs to go. Where was this lab of theirs? Oh, she never said. She only
mentioned that it was someplace out west. What are we doing here? This is not us. What do you know about us? About me? I know that you are smarter than this. Really? Guess what? We're shitty people, Joel. It's been that way for a long time. No, we are survivors. This is our chance. It is over, Tess! Now, we tried. Let's just go home. I'm not going anywhere. This is my last stop. What? Our luck had to run out sooner or later. Are you going on? No, don't! Don't touch me. Holy shit. She's infected. Joel. Let me see. I didn't mean for this. Show it to me. Oh, Christ. Oops, right? Give me your arm. This was 3 weeks. I was bitten an hour ago, and it's already worse. This is fucking real, Joel. You've got to get this girl to Tommy's. He used to run with this crew. He'll know where to go. No. That was your crusade. I am not doing that. Yes, you are. Look, there's enough here that you have to feel some sort of obligation to me, so you get her to Tommy's. They're here. Damn it. I can buy you some time, but you have to run. You want us to just leave you here? Yes. There is no way that... I will not turn into one of those things. Come on. Make this easy for me. I can find... No, just go! Just fucking go. Ellie. Sorry, I didn't mean for this. Get a move on. We know you're in there. Drop your weapons and come out with your hands up. Piru vie. What the fuck? I can't believe we did that. Stop. We just left her to die. Stop. You stay close to me. We have to move. Oh, man. Joo. Me saadaan rätteitä. Käänteitä käänteitä perään. Näin se vähän menee. Herranjestas. Mutta se on tuokin vaikka näiden kahden hahmon historia ei juurikaan. Okei, sit rupeaa tapahtumaan. Niin vaikka näiden historia ei hirveän paljon olla kerrottu, niin tää jotenkin vaan tuo erittäin hyvin esille sen, että näillä hahmoilla niin kuin olisi historia. Ah, shit. You, take out the door. Yes, sir. Oh my god. Tess. Piru vie. You gotta be here soon. Okay. Whoop! Okei, mitä? Nyt. Nyt alko bileet. Oh shit. Hunting rifle. Sulla tonne puolelle, okei. Meillä melee asettaa. Mitäs mä otan niinku melee aseen tohon kaveriksi? Meneekö se sit kans siihen, että tota noin niin... ase reppuun vai tota ui perkele siellä edessä on väki. What do we do? Joel. Shh, I got this. Kyllä me hoidetaan tää. I'll search out here. You. Check down the hall.
Unless you want to do this the hard way. Joo, sä oot siinä missä toinen kaveri. Siellä on yksi, siellä on yksi, siellä on kolme kaiken kaikkiaan. Pääsikö minkä tässä niinku sniikkaamaan teidän ohi? Mihin se yksi kaveri meni? Se yksi tulee sieltä. Yksi on siellä. Okei, mä vähän säikehin tota, mutta se on onneksi sillä puolella. Okei. Et huomaa. Okei, kyllä se huomasi, Keep your head down. Okei, otetaan! Come on! Ai! Tuli kaliberi kyllä. Sit! Op! Oh! Fuck you! Okei, kuuntele. Joo. Kevyttä kuurupiiloa. Pääsikö me itseasiassa? Go, come on. Mä en... Loppupeleissä... Stay with me, come on. Hirveän mielelläni... Haluais taistella teitä vastaan juurikaan sen takia, koska teillä on aika lailla ylivoima U-pillereitä. Mut toisaalta se saattaa olla myös pakollinen. Okei, siellä on yksi kaveri. Se helpottaa kyllä meidän liikkumista, jos me saadaan. Step out, straggler. Et sä nää mua tästä. Crap. Oi! Pöyjä! Come on. Right behind you. Down he goes. Mä uskon mä joudun varmasti tässä vaiheessa kyllä reppu auki tai revolveri kaveriks, koska tota noin niin... Siinä on pikkasen enempi kuuteen. Okei, nyt päästään testaan tää, jos mä otan tän. Okei, se ottaa se messi, eli ei hätää. Mut miten mä saan... Mä voin periaatteessa koota ihan tällaisen. Haluanko mä koota lisää näitä? Aika paljon näitä. Okei, näissäkin on kolme. Kolme on maksimi. Voin koota myös tällaisen. Eli mä kokoon senkin mielellään. Okei. Mitä mä saan? Kai se on vaan, jos mä otan. Okei, se ottaa automaattisesti sitten, jos mä otan. Noni. Selvis sekin. Tää... Kestäänkö mä tää pudotus? Oh! Joel, how are we gonna get out of here? Kyllä me päästään. Trust me. We're gonna go through that hall. I know what I'm doing. Stay down, I don't know how many more there are. Oh, shit. Nähtävästi tonne mennään. Okei, sieltä tulee parit, siinä on tosi seinä edes. Joten ei sinänsä hätää. Okei, se tulee tänne. Nyt mä saat nappaan. Oi! Sitten panokset messiin. Vittu, sä olet lähellä. Hop! Mä niinku pudotan näitä... ...ku mikäkin. Oh shit! Tuo näki, tuo varmasti näki.
Whoa! Come on! Oh! Se meni ohi, se meni ohi, se meni ohi. Oi saatana, täällä oli väkeä. Terve! Oh! Mä en tiedä mitä tapahtuu. Pikkasen otan takapakkia tässä vaiheessa. Come on! Et nyt rupe, et sä voi ruveta raiskiin mua! Oh shit! Oh shit! Medpackia tähän väliin. Okei, siellä vilkkuu jotain, siellä vilkkuu jotain. Näitä oli ihan helvetisti täällä. Ehkä mennään tästä. Okei, joo, siis joo, eka kertaa nyt saatiin noita NS-instant-helttejä niin sanotustikin. Elikkä jonkunnäköistä patukkaa löytyy jostain. Sen syömällä saa niinku heti hieman terveyttä takas. Mä uskon, että taskulampuja varmaan hirveän uskalla täällä. Sä et käytännössä voi nähdä meitä, koska we are hiding in the darkness. Sulla on mellakka kypärä, mä en hirveen digaa siitä. Okei. What you got? Nothing here either. Keep looking. I'll search out here. Eli ilmeisesti ne vähän niinku hukkas meidät. Ehkä te voi liikkua johonkin. Tätä pyydettiin. Mä en uskalla käyttää sitä. Oh god! Nyt mä etenen tähän tiskille. Tää nyt on toistaiseksi pois. Let's check over here. Joo. Nyt. Come on! Menkää vierekkäin. Where the fuck are you, piece of shit? Burn in hell! Oh! Tuo oli ehkä vähän yliampuvaa. Unnecessary force used. Tai jotain sellaista. Perkele vietä. Enkä mä saa jotain puuta nyt itelle tähän kaveriksi. Oh god. Joel, there's the exit. Joo, niin on. Onks sillä ketään? Tää on ihan tulvan vallas tää koko mesta. Stay low. Okei, mistä joku huus nyt jotain? Oliko se Eli, joka huus? Oliko siinä jotain? Ei siinä ollut. Mä menen tänne. Okei. Se näyttää ihan hyvältä. Osittain mun kiinnostaa käydä täällä. Joten mä menen käymään täällä. Miksen menisi? Täällä saattaa olla jotain kivaa. Täällä postilaatikossa. Ei ollu. Herra jestas. Tuo meni ihan hyvin. Me otettiin vähän pataa siinä. Ja mä en tiedä, vähän vielä sillä niinkun... siinä määrin tota noin niin... ristiriidassa. Okei. Eli, missä sä oot? Oh shit, siellä on itiöitä. Eli, missä menit? Get your ass over here! Kerään näitä, mitä täällä on. Alkoholia. Ja tosiaan kolmien pohjassa saadaan kaikki. Jätä te tuu sieltä. Toivon, että te tuu. Mihin se meni, se tyttö? Kai se jatko tänne päin. Periaatteessa on se ei...
Kyllä jo automaattisesti laitat. Tää on kyllä nästin näkö. Ah, shit. I repeat, no target. There's a soldier over there. Good. Hold your position and wait for reinforcements. Copy that. How the hell are you breathing in this stuff? I wasn't lying to you. Did you spot him? No, the place is empty. Search the area. Let's find them and get the hell out of here before any clickers show up. Joo, joo. Nyt on, rat? Nyt on taas vähän sellainen... Täällä on nyt. Vähän sellainen ristiriitainen fiilis tämän suhteen niin kuin... Fuck. They're not here. Ooh, watch out for that. Flashlight. Se toinen, tai se kolmas tyyppi, josta ei näy. Se on todennäköisesti... Mä otan sun pois pelistä, Come on. Make your move. Onneksi siellä on pimeetä, niin kukaan ei näe meitä, kukaan. Eikö niitä kolme ollut mun mielestä? Oh man. Fuck. Vittu, nää on kyllä... Tää on todella oksettava näköistä nää. Goddamn mushrooms. Joo, eli tää tosiaan todistaa aika vahvasti sen, että Eli taitaa olla immuuni. Taudille, koska tosiaan itiöitä ilmassa ja neitokainen ei kaasumaskia tarvi. Me jatketaan ilmeisesti eteenpäin. Minne ikinä sitten se meidät johtaakaan, mutta tuonne me ei, vaan päästäänkö sinne sisälle? Kyllä me päästään sinne sisälle, mä menen sisälle. Is there something?